Aakkonen. Taivutusmuoto 38. 1. Kirjain yhtenä kirjaimiston jäsenenä. 2. Monikossa aakkoset. Tietyn kielen kirjaimisto totunnaisessa järjestyksessä. Aakkosto. Latinalaiset aakkoset. Morsen aakkoset. Kuvallisesti alkeet, perusteet, perustiedot. Merenkulun aakkoset. Aakkosellinen. Taivutusmuoto 38. Aakkosten mukainen. Aakkosellinen luettelo. Aakkosittain. Aakkosjärjestyksessä. Aakkosjärjestys. Luetellan nimet aakkosjärjestyksessä. Aakkosnumeerinen. Kirjaimista ja numeroista koostuva, niitä käyttävä, alfanumeerinen. Aakkosnumeerinen näyttölaite. Aakkostaa. Taivutusmuoto 53. Panna aakkosjärjestykseen. Aakkosto. Taivutusmuoto 2. Yhtä kuin aakkoset. Aakkostus. Taivutusmuoto 39. Aakkostaminen, sen tulos, aakkosjärjestys. Aalloittain. Varsinkin kuvallisesti. Aalto kerrallaan, aaltoaallon jälkeen, aaltoina. Jalkaväki hyökkäsi aalloittain. Aalloittainen. Taivutusmuoto 38. Varsinkin kuvallisesti. Taudin aalloittainen esiintyminen. Aallokas. Taivutusmuoto 41. Aaltoileva, aaltoinen, laineikas, laineinen. Aallokas juova. Aallokko. Taivutusmuoto 4. Aallot, laineet, mainingit, aaltoilut, merenkäynti. Merellä käy kova aallokko. Kuvallisesti tunteiden aallokko. Aallonharja. Vaahtopäinen aallonharja. Kuvallisesti huippu tai kohokohta. Aallon murtaja. Satamaa aallokolta suojaava täytepenger.